Joo, kuuluu. Hyvä. Hienoa. Päivää. Olen tullut tänne kaukaa puhumaan teille hieman animesta. No niin, ensin voisin antaa vähän taustaa tästä mun esityksestä. Eli tosiaan, minä olen työskennellyt yli 3 vuotta nyt aktiivisesti englanninkielisessä fansubskeneessä, monissa ryhmissä. Olen opiskellut omatoimisesti kääntämistä ja japania, mutta en itse kuitenkaan käännä japania, koska en ole niin korkeatasoinen kielen osaaja. Mutta tätä esitystä varten olen sitten konsultoinut kuitenkin monia hyviä kääntäjiä, niin fansuveista, fansub-kääntäjiä kuin myös muutamaa ammattilaiskääntäjää, jotka satun tuntemaan. No niin, anime ja kääntämisen kulttuuri. Eli anime-kulttuuri on siitä tosiaankin hyvin erikoinen alakulttuuri, että koko skene pyörii kääntämisen ehdoilla. Ja ilman näitä fanikäännöksiä ei anime-fandomia tai manga-fandomia tai ylipäänsä koko läntistä anime-kulttuuria tuskin olisi edes olemassa. Se olisi edelleen sinne japanilaisten yksinoikeus siellä, ja niiden, jotka sattuu opiskelemaan japania ja sitä sitten tutustumaan siihen sitä kautta. Ja koska tosiaankin tämä kääntäminen on niin keskeisessä osassa tätä meidän kulttuuria, niin varmasti monella ihmisellä löytyy mielipiteitä suuntaan ja toiseen siitä sen suhteen, että miten sitä animea tulisi kääntää, miten tiettyjä asioita pitäisi hoitaa siinä kääntämisessä, ja miten ja ne mielipiteet voi olla myös hyvin vahvoja. Tässä nyt hieman esimerkkejä. Kaikki pystytään varmaan sanomaan tiettyä silleen, että mikä on huono käännös. Tässä on varmaan monen mielestä aika huono käännös. Tämä ei ole tosin aito, tämä on shopattu, mutta kuitenkin hyvä klassinen esimerkki. Tässä on vähän aitoakin esimerkkejä. Tämä draamapuoli, J-draamaille, on kyllä, siellä löytyy tällaisia käännöksiä runsaasti. Ja sitten on myös tällaisia mahtavia tapauksia. Ja myös näitäkin löytyy. Tässä kohtaa voin miettiä, että missä se käännös enää on. Mutta sitten on myös nyt paljon sellaisia esimerkkejä, joissa monen mielestä varmaan ihan okei, että miten homma on käännetty ja miten homma menee, kun taas toisille sitten voi olla ei niinkään. Tässä nyt on yksi esimerkki Welcome to the NHK-sarjasta. Sillä löytyy translation note vasemmassa yläkulmassa. Informoi meitä, mitä on anison. Anime song. Näinhän ne japanilaiset puhuu. Sitten taas, jos tuolla ylhäällä ei olisi noottia, niin eihän siinä varmaan monella kaikki välttämättä olisi moksiskaan noista subeista. Varsinkin, jos siinä lukisi joku ojo-sama tai jotain vastaavaa. Ja tällähän perusteella yleensä näitä sanotaan, että miksi esimerkiksi honorifiksejä ei voi kääntää. Eihän niillä ole mitään englanninkielistä vastinetta. Mikä san on englanniksi? Ei se ole ainakaan mister aina. Eihän mikään mister Sakakia tavata missään koulussa tai vastaavassa, jos on toinen opiskelija. Mutta tämä on täysin väärä mielipide. Siis ihan täysin perseestä, koska nyt mä kerron teille hieman kääntämisen perusteita. Mutta sitä enemmän kysyn tältä kysymyksen. Mikä on suomeksi table? Te olette molemmat oikeassa, koska se on myös taulukko. Tässä voi sitten taas huomata, että tämänkin yksinkertaisella sanalla kuin table on useampia merkityksiä, ja suomen kielessä ei todellakaan löydy sanaa, mikä vastaisi sekä pöytää että taulukkoa, joten tällä perusteella siis sanaa table ei voisi kääntää suomeksi. Ja tietysti, koska tämä on ihan tyhmä ajatuksenakin, kääntää ei tosiaankaan käännä sanoja, vaan merkityksiä. Että ei se ole se. Table voi olla kontekstista riippuen joko pöytä tai taulukko. Se on nimenomaan sitten se, että konteksti on tärkeä asia. Sitten jos miettii fiktiivistä mediaa tai kirjallisuutta, mitä tahansa, niin siellä on todella paljon erilaisia kontekstitasoja, mitkä voi vaikuttaa tähän asiaan, että missä se tapahtuu, mitä siellä on. Millä aikakaudelle se sijoittuu tai näin sijoittuu, onko se jossain keskiaikainen Eurooppa tai jotain vastaavaa, millainen on se maailmankuva, ketkä ne siinä hahmot, jotka puhuu, mikä on niiden keskinäinen suhde, onko se pahis puhumassa, morkkaamassa jotain hyvistä vai toisinpäin, tai parhaat kaverit juttelee keskenään. Niin sitten audiovisuaalisessa mediassa, niin kuin animessa, siinä tulee vielä lisäksi kuva ja ääni, joka voi vaikuttaa vahvasti siihen merkitykseen.
Niin se on tietty kontekstin hahmottaminen on se todella keskeisessä osassa kääntämistä, koska jos sä et ymmärrä sitä kontekstia, et sä voi sitä kääntääkään oikein. Se menisi ihan päin helvettiä. Tässä on sitten tämä hauska aihe, josta varmaan monella on mielipiteitä. Kummista käännöksistä tykkää? Tykkäättekö sitä literaaleista käännöksistä? Joo. Vai tykkäättekö sitä liberaaleista käännöksistä? Ei. No niin, mielipite löytyy suuntaan sekä toiseen. Mutta se tosiaankaan se asia ei ole mustavalkoinen. Se on hyvin tyhmää väittää, että olisi vaan joku käännös on literaali tai liberaali. Ja se ei todellakaan riipu mistään pikkuasioista, niin kuin esimerkiksi honorifikseistä. Usein kuulee jotain, jos jossain käännöksessä on säilytetty kääntämättömät japaninkieliset honorifiksit, niin silloin se on literaali. Jos siellä ei ole, se on liberaali. Näin ei kuitenkaan ole. Vaikka se yleensä kyllä pätee, että jos sillä ei ole niitä, niin silloin se on todennäköisesti liberaali käännös, mutta perustelu sille, että se olisi johtuisi näistä pikkusanoista tai siitä, että kuinka monta translation noteja sieltä löytyy, se ei ole tosiaankaan pidä paikkaansa. Ja tosiaan karkeasti sanottuna literaali käännös on sitä, että käännetään nimenomaan niitä sanoja ja sitä, mitä siinä kirjaimellisesti sanotaan siinä alkuperäisessä tekstissä, kun taas se liberaali käännös perustuu enemmän siihen merkitykseen ja pyritään ilmaisemaan vain sitä merkitystä, eikä silleen oteta silleen liikaa huomioon sitä, että mitä ne alkuperäiset sanat siellä on. Tietty, se voi kääntää sanasta sanaa ja se voi olla täysin liberaalisti silleen tai täysin oikein ja sujuvasti, mutta ei sitä tiedä. Sitten hyvä tapa määritellä on tämmöinen literaalius ja liberaalius, niin se on tämmöinen skaala välillä 1-10 tälleen. Tämä on peräisin yhdeltä kääntäjältä, jonka tunnen. Ehkä tekin olette hän lukeneet hänen mielipiteitään, mutta asteikolla on 1-10. 1 on kaikista literaalein, 10 kaikista liberaalein. 1 ja 2 olisi täysin literaali käännös. Se olisi just tämmöinen sanakirjakäännös tai Google Translatein läpi vedetty käännös, joka on editoitu silleen, että se näyttää oikealta englannilta. Mutta silleen, että säilyttää ne sanat siellä. Ja sitten taas 10 olisi todella vapaamuotoinen käännös, että se on mutta silti siellä se merkitys on jollain tasolla ja sitä vielä tallella, mutta se on käytännössä jo lähes täysin hatusta heitettyä muuten. Ja sitten mitä korkeammalle sillä skaalalla mennään, sitä vaikeampaa on kääntää tarkasti, koska tulee sitä haastetta, että miten ilmaisee se asia mahdollisimman tiiviisti ja vastaavasti. Ja tosiaankin nämä ääripäät on yleensä sen verran kaukana siitä varsinaisesta merkityksestä, että ne on jo käytännössä virheitä. Että se ei ole hyväksi kumpikaan sieltä. Että se skaala, millä liikutaan niin kuin hyvissä käännöksissä, se on välillä just 3-8 about. Ja monet fanikäännökset sijoittuu tänne alapäähän 3-5, kun taas ammattilaiskääntäjät pyrkii yleensä tuonne tasolle 6-8 tai 7 tienoille. Se on kuten sanottu aiemmin, literaali kääntäminen on helpompaa. Joten se on myös fanikääntäjät. Se on kuitenkin ihan fakta, että yleensä ne on harrastelijoita tietysti, ja ne saattaa kääntää animeeseksi opiskeleista. Se on helpompi aloittaa literaalista käännöksistä. Se on ihan okei, ei siinä mitään. Jos saa kääntää tarkasti literaalisti, niin sehän mikä siinä. Hyvää harjoitusta. Mutta sitten tosiaankin se liberaalitaso, mitä korkeammalle mennään, niin se on sulavampaa. Yleensä teksti on helppolukusta. Siellä on paljon idioomia käytetty, mitä niin kohdekielessä on. Ei silleen, että esimerkiksi käännettäisiin kirjaimellisesti, mikä joku japaninkielinen sanota sanasta sanaa, ja sitten selitetään käännös noutella, mitä se tarkoittaa englanniksi. Mutta korvataan se jollain tai sitten selitetään se englanniksi jollain muulla tavalla. Sitten tosiaankin se, mikä on tärkeää, alkuperäisen tekstin sävyjen ja nuanssien välittäminen. Se on myös hyvin tärkeä osa sitä, että mikä tekee käännöksestä liberaali. Että saadaan se esimerkiksi äänenpaino ja mikä just tämä suhte, että nämä kontekstitasot saadaan välittymään kunnolla siinä käännöksessä. Sitten jos yleensä korkean liberaalitason käännös välttää yleensä just tällaisia kääntämättömien sanojen jättämistä ja myös näitä translation noteja. Nyt osataan palata tähän kuvaan hetkeksi, niin just miettii tätä kontekstia tässä, että miten päästäisiin eroon tuosta nootista tuolla. No voitaisiin käyttää vain anime song, korvata se tuolla ja be done with it, mutta mitä konteksti on tässä tilanteessa on vielä sellainen, että hahmo täällä Sato, oliko se nimeltään, taisi olla. Se on omassa naapurissa, asuu tässä naapurissa, ja se on kuullut monta päivää putkeen, kun se naapuri soittaa jotain perkeleen anime-tunnaria siellä, ja se on kyrpiintynyt siihen, sitten ryntää tänne sen kämppää ja huutaa silleen, että nyt riittää, saatana. Niin se voisi korjata vaikka vain, että stop the anime crap, koska
se on kyrpiintynyt siihen. Se konteksti tulee sitten, sitä ei tarvitse mainita, että se on niinku beat, koska se on selvää kontekstista. Sitten, tässä nyt taas tulee, menin vähän luo hyppäys, mun piti itse selittää tuossa edellisen kuvan aikana enemmän, mutta sitten tosiaankin tässä, näitä kun taas palataan siihen faneihin. Faneilla on vahvoja mielipiteitä kääntämisestä ja silleen, miten tehdään. Sitten usein kuulee just tällaista, että ei saa kääntää mitään nimiä, tai ei saa kääntää jotain tiettyä termejä, kun ei niitä voi kääntää, tai ei saa kääntää, tai mitä tahansa. Mutta no nimistä on silleen, että ei yleensä varmaan kannata kääntämään mitään Sakura Kinomotoa, mikä tarkoittaa nyt sitten, missä on puuta ja cherry blossomeita ja kaikkea muuta, kirsikankukkupuita. Ei sen nimeä kannata kääntää, mutta siis mietitään, kuinka moni tietää sellaisen sanan kuin Shinraku Ikamusume, kenen mielestä on ihan hyvä juttu, että sen nimi on käännetty tekstityksissä Squid Girl. Kuka haluaa, että se olisi enemmän vain Ikamusume-teksteissä? Okei, niin just. Mutta sitten jos mietitään yleensä käännöksiä, miten yleensä jos suomeksi otetaan käännöksiä, niin aika monessa sellaisessa käännöksessä, mitä pidetään ihan korkeassa arvossa, niissäkin on käännetty nimiä. Otetaan Harry Potter, siellä on vasemmalla. Siinä sarjassa on, kuinka moni osaa tietää, mikä on Minerva McCarvivan alkuperäinen nimi. No okei, aika moni tietää. Hyvä. Mutta sitten varmaan jos kysyisin jotain obskurempaa hahmoa, tuskin osaa sitten nimetä. Mutta entäs kuka tietää, mikä on Niilo Pielisen alkuperäinen nimi? On täällä muutama ihminen. Mutta no mikä se on? Sano sieltä joku. Aivan oikein. Hienoa. Mutta tässäkin Niilo Pielinen, helvetin hyvä sarjakuva muuten, jos joku ei ole lukenut, niin kannattaa. Niin siinä on käytännössä kaikki hahmot yhtä lukuun ottamatta, on käännetty ne nimet. Ja en mä ole ainakaan itse huomannut missään, että olisi ollut hirveätä valitusta siitä, että Niilo Pielinen nimi on Niilo Pielinen eikä Gaston Lagaffe täällä Suomessa. Tai siitä, että kuinka moni on nähnyt jotain paskamyrskyä siitä, että Jaana Kapari Jatta on kääntänyt niin monia nimiä suomeksi Harry Pottereissa. Kuinka moni haittaa se, jos on käynyt leffoja katsomassa, että siellä on nimet käännetty niiden hahmojen kohdalla. No kyllä siellä muutamia haittaa, mutta suurinta osaa ei tunnu haittaavan. Niin onko se anime nyt niin pyhä, että siellä pitäisi ottaa näin vakavasti tätä jotain nimiä? Materiaalia. Mutta Harry Potterista on elokuvat. No sinä en tiedä, miten ne on suomennettu, kun me en ole kattonut. Ne on suomennettu, ne noudattaa ihan näitä Jaana Kapari Jatan termejä. Että siellä on näin käännettynä. Puhu vaan, jos sulla on. Joo, sit mulle tulee semmoinenkin pieni ero tuossa mieleen, että useimmat, ei suinkaan kaikki, mutta useimmat japaninkieliset nimet on jollain tavalla suomalaisen suuhun vielä lausuttavissa, mutta yritäpä sanoa sitä McGonagallia. Niin tässä on aika iso ero tässä lausuttavuudessa. Mun mielestä silläkin on väliä. No jos me taas otetaan, että kun mä puhun kuitenkin englanninkielisestä käännöksestä pääasiassa, niin sitten englanninkielisestä puhuville nämä japanilaiset taas nimet taas kuulostaa ihan hirveältä suoraan sanottuna, jos yrittää lausua niitä. Että sinänsä tämä pointti pätee kyllä suomen kieleen, mutta ei niinkään englannin kieleen. No, sieltä. Joo, ja vielä kauheampaa kun elokuvien nimiä käännetään suoraan. Ja siellä on ihan hirveitä käännöskukkasia tai jotain rikkaruohoja. No on näitä elokuvien käännöksiä kyllä. No käännöksiä on hyviä ja huonoja. Niitä ihan on. Mutta tosiaankin tässä on tämä pääkysymys. Miksi me katsotaan animea? Katsotaanko me sitä sen takia, että me opittaisiin japanilaista kulttuuria? Kuinka moni katsoo, että oppisi japanilaista kulttuuria? No on siellä muutama. Mutta kuvittaako, että oikeasti opitte jotain oikeaa japanilaista kulttuuria piirretyistä? Haloo. No, tämä on totta, mutta se on kuitenkin, en suoraan sanottuna, se on ehkä sieltä voi oppia jotain, mutta jos se olisi, jos on jonkin tosiaan päämäärä, niin on se myös aika tyhmää. Ihan rehellisesti sanottuna. Entäs, kuinka moni katsoo on animea oppii japanin kieltä? No, on näitä muutama. No, mitä hyvin puhutte japania? Ette varmaan kovin hyvin. Osaatte honorifiksit, mutta... Ja sitten jotain pikkusanoja, kawaii, sugoi. Tässä on hieno japanin kielen taito suurimmalta osalla faneilla. No katsotaanko sitten japanilaista animea sen takia, että se on japanilaista. Se japani on niin sugoi. Vai katsotteko te animea yksinkertaisesti sen takia, että se on hyvää viihdettä? Kuinka moni katsoo animea, koska se on hyvää viihdettä? No niin, sitä minäkin.
tämän takia minä ainakin katson puhtaasti animea sen takia, että se on hyvää viihdettä. En niinkään siksi, että se on japanilaista tai japanilaista kulttuuria. Kyllä mä olen opiskellut japanin kieltä ja ei mulla mitään japania vastaan ole tai japanilaista kulttuuria, mutta ensisijaisesti anime on kuitenkin mulle viihdettä. Sen takia minä halusin, että siinä on myös näitä käännökset. Käännökset, sulavuus, kaikki se lisää sen arvoa. Me puhutaan kuitenkin fiktiivisestä mediasta. Siinä kääntäminen, se saa olla elävää. Sen kuuluisi olla elävää. Me ei käännetä mitään helvetin teknisiä PowerPoint-esityksiä tai vastaavia, missä tylsiä teknisiä spesifikaatioita tai vastaavia. Niissä kannattaa olla mahdollisimman sanatarkka, että tulee, mutta jos fiktiivisen median käännös on sellaista, että se kuuluisi olla just eläväistä ja tälleen. Liberaaleja käännöksiä yleensä ne onnistuu paremmin siinä, että se teksti on elävää, se on helppolukuista, se on tiivistä. Silloin sulla jää enemmän aikaa katsoa sitä itse sarjaa, kun sä ymmärrät sen paremmin. Sen sijaan, että sä luet jotain ruudunlevyisiä lauseita, joista sanajärjestys ihan päin helvettiä. No tää on nyt kärjistetty esimerkki tietysti, mutta näin se yleensä menee. Mutta että... Niin. Tässä on sitten mulla vielä pari linkkejä ja suosituksia. Tutustukaa tollaiseen osoitteeseen. Tää ei ole mikään fansub-ryhmä varsinaisesti. Tää on yksi kääntäjä, josta... Se ei näy yhtään. Hieno homma. Hyvä projektori teillä. No, perkele. Huonompi homma. Nykytapa aidsinfansubs.wordpress.com. Googlettaa vaikka aidsin, niin kuin 8thsin. Googlettaa vaikka se nimi. Päädytte varmaan sen blogiin. Hän kääntää muun muassa Mamaru Penguin Dramia GGlle. Ja on kääntänyt UTVlle, ties parikin sarjaa. Ja sitten suosittelen myös vahvasti tätä Jaana Kapari Jatan kirjoittamaa Pollomuhku ja Positiyhtynen, joka on tosiaankin siis Harry Potterin kääntäjä, on kirjoittanut myös Harry Potterin kääntämisestä kirjan. Se ei ole kovin pitkä ja se on hyvin, hyvin kiintoisa. Suosittelen lukemaan. Ei mulla oikeastaan muuta kysymyksiä. Mä täältä koordinoin kysymyksiä. Täällä on Petteri ollut jonkun aikaa jo. No. Liberaaleista käännöksistä kun puhutaan, niin tietysti on aina siinä mielessä kompromissi, että se pitää vähän miettiä, että millaisesta teoksesta puhutaan. Että jossain niilopielisessä nyt se ranskalaisuus siinä ei ole mitenkään olennainen sille teoksen sisällölle, vaan se kääntyy ihan hyvin sillä lailla suomeksikin. Mutta sitten toisaalta, kun mietitään Harry Potteriakin, niin kyllä siinä jotain olennaista kuitenkin katoaa siitä tekstin brittiläisyydestä, kun käännetään sillä lailla liberaalisti. Olisiko noin? Se käännös on aika liberaali Harry Potterissa, mutta kyllä siellä on tehty säilytetty sitä brittiläistä sävyä, muun muassa olemalla kääntämättä näitä paunoja ja näitä mittayksiköitä. Se on ihan totta silleen, että siellä kannattaa säilyttää sitä sävyä alkuperäistä, että se liberaali käännös tietysti arvioi myös sitä, että mikä on olennaisten kannalta ja säilyttää niitä elementtejä sieltä. Niin niilopielisesti sen verran, että kyllä se myös sinä saa kuitenkin ranskalainen, koska se sijoittuu Pariisiin ja siellä näkyy maisemat siellä ja pariisilainen toimisto, mutta näin poispäin. Tässä aina näitä perusteluja löytyy. No Brysseli, sori, Belgia. Niin just. Hyvä minä. Jep, mutta sen verran voisi huomioida toki, että aika pahahan siitä japanilaisesta viihteestä kuitenkaan sitä japanilaisuutta alkaa pyyhkiin pois. No ei se ole päämääräkään. Petterille keltainen kortti näistä yleisökysymyksistä. No niin, missä olisi seuraava? Tuolla oli jo jonkun aikaa. Joo, nopeasti vaan semmonen, että kun mä oon huomannut, että ehkä eniten animessa ja mangassa, niin käännöksissä, kun niitä tulee liberaalisti käännetään, niin sit hahmojen suhteissa, niin kun sitä dialogia muutetaan, käännetään sitten toiselle kielelle, niin siinä tapahtuu sit kanssa niin kun muutoksia, että olisiko se sit enemmän animessa ja mangassa, se ärsyttää, että jos siellä käännetään hyvin vapaamielisesti jotain, niin sitten siitä niin kun lähtee tavallaan jotain siitä sanotusta viestistä. No, jos toi sun esimerkki kuulostaa siltä, että se on pieleen mennyt liberaali käännös. Kuten minä tuossa puhuin aiemmin, niin liberaali kääntäminen on vaikeampaa. Silleen se on vaikeampaa pysyä tarkkana. Jos se on huono liberaali käännös, niin silloin sieltä voi hävitä sitä, tai sävy voi muuttaa, mutta se pääidea kuitenkin on se, että se sävy pysyy, mutta että se esitetään mahdollisimman sujuvasti. Mutta entäs sitten tällainen tapaus, että no otetaan nyt fanikääntäjistä, että niin siellä oli sellainen miespuolinen kääntäjä, joka vihasi fandomissa yli kaiken niin kun tätä paritusilmiötä, joten sitten kun se käänsi
sellaista sarjakuvaa, jossa oli niinku tavallaan Suvessa tarjosi sitten tällaista. Mikä sarja siis? Muun muassa Narutossa ja sitten Dogsissa siellä on laitettu niinku skanaat jo hänen sivuhuomautuksen, että oi vitsi taas tätä näin, että kaikki fanitytöt varmaan niinku tästä taas lukee tämän käännöksen näin ja näin. No. Mä nyt käänsin sen tällä tavalla plat. Mutta niin, tota, entäs tällaisissa tapauksissa, jos tällaisia ihmisiä ihan viralliseen käännöksiin sit laitetaan, jota niin kuin voisi vähempää kiinnostaa se... Ootan nyt, vitsi, mä tämän tosi huonosti ilmaisin. No, okei, okay, jätetään välistä. Kuulostaa nyt vaan siltä, että se on tahallaan kääntänyt väärin ja sitten se on selittänyt sitä vai mitä. En sano selvää ihan tarkalleen tästä pointista, mutta jatkakaa. Joo, no. No, jos sillä on joku agenda, no tietty varmaan, tämä on nyt aika ihmeellinen. Ei se agenda nyt sinänsä vaikuta siihen, ellei se tosiaankaan halua tarjota sillä muutella sitä, mikä nyt ei ole enää sitä tarkkaa kääntämistä. Liberaali kääntäminen ei ole tosiaankaan mitään asioiden keksimistä päästä, vaan se on sitä, pyritään edelleenkin siihen tarkkaan käännökseen. Niin, ei, no. Se on se korkeimman, se ihan täysin korkeimman tason, se on niinku... Et se on vaan nimellisesti tarkka, mutta sitten tosiaankin se alempana, kun mennään, siellä on kuitenkin se on liukuva skaala. Ei ole pelkästään liberaali ja literaali mustavalkoisesti edelleenkään. Only the Sith deal in absolutes. Mutta tota, mulle vähän tulee mieleen tuosta literaalista kääntämisestä just tästä kaikesta ulinasta, että uhuu, kun näitä Naruton superhyökkäyksien nimi ei saa kääntää, nyt pakko mennä polttamaan nämä kirjat. Että se on lähinnä vaan just tätä niin kuin nörttien pätemistä, että tämä on tämä meidän oma juttu. Ja sitten jos nämä kaikki termit käännetään englanniksi, niin sitten mun pikkusiskokin tajuu, mistä on kyse. Tämä on ihan totta. Tämä ilmiö on ihan todellinen, että se on anime on meidän oma salainen klubimme. Ja sitten kun siellä on niitä kääntämättömiä sanoja, niin huonot alhaiset matoset eivät pysty niitä lukemaan ja niin nauttimaan niistä. Mutta se on minusta huono asenne. Minusta anime pitää olla nautittavissa kenen tahansa. Nautittavissa, jos hän sitä tykkää. Sarjakuvatta mainstreamia ei enää voi lukea. Niin tosiaan tuosta liberaalista kääntämisestä tuli mieleen, niin siinähän on tärkeä ero liberaalin kääntämisen ja lokalisaation välillä. Liberaali kääntäminen ainakin omasta mielestäni on sitä, että pyritään välittämään se alkuperäinen merkitys ilman, että sorrutaan mihinkään kääntäjän huomioihin ja muihin ja sen sellaiseen. Mutta kun taas lokalisaatio on sitä, että vedetään enemmän hatusta ja muutetaan se kulttuurimerkitys vastaamaan paremmin niin kuin jonkun toisen kulttuurin näkemyksiä. No, tämä on taas tämmöinen harhaanjohtava erottelu, että koska tosiaan se on, että lokalisaatio on, se on ihan tärkeä osa sitä kääntämistä. Ei ole kääntämistä ilman lokalisaatiota, ne on saman kolikon sama puoli. Niin, et, lokalisaatiota tulee, se on aina tehdään, vaikka sä käännät literaalisti, sä teet lokalisaatiota. Jos haluat esimerkiksi täysin literaalista käännöksestä, missä ei ole yhtään lokalisaatiota, suosittelen tutustumaan GG:n Hidan Aria julkaisuihin, eritoten jakso 5. Se on hyvin japanilainen se käännös siinä. Joo, just se. Mä kommentoin tuohon nopeasti tuohon lokalisaatiojuttuun. Muun muassa Ace Attorney-pelisarjassa, joka sijoittuu Japanissa, sijoittuu Japaniin, ja sitten kun se tuotiin länsimaihin, niin sit se on tehty, ja sijoittuukin Yhdysvaltoihin, Los Angelesiin, tämä pelisarjan tapahtumat, vaikka siellä kumminkin edelleen on näitä jakutsapomuja ja kaiken näköisiä hienoja temppeleitä ja muuta pientä, että miten tämä sitten, onko tämä niin hyvä ratkaisu? No siis lokalisaatiota taas on monta tasoa, että on alimmalla tasolla se on just vaan sitä, että järjestetään sanat oikeaan järjestykseen, kun ne käännetään, ja sitten on korkeimmalla on siellä tämä, no sanotaan, puhutaan enemmän amerikanisaatiosta, että vaihdetaan esimerkiksi riisipalot muuntaan donitseiksi tai vastaavaa. Tämä on niinku sellaista, en itse tue tällaista lokalisaatiota, mutta jos puhutaan niinku pelkästään kielen kulttuurista, mitä on suuri osa näistä oikeastaan niinku honorifiksista tai vastaavista, ne ei ole varsinaisesti japanilaisesta kulttuuria, ne on japanilaisen kielen kulttuuria. Niin kielen kulttuuriasiat tulee lokalisoida sille niinku sen kielen kulttuurille, mihin ollaan kääntämässä. Nykyinen tuo animen kääntäminen tuntuu olevan aika ammattimaista, mutta osaatko sanoa, miksi sarjakuvien fanikäännökset on niin jäätävää paskaa edelleen? Osaan. Animessa on tietty ihan silleen, se on nykyisin hyvin ammattimaista, koska melkein kaikki nykyään simulcastetään tai leitcastetään tai muuten vaan tulee niinku virallisia käännöksiä, jotka tekee ammattilaiskääntäjä, joissa on muun muassa entisiä kovan tason fanikääntäjäkin töissä. Tiedän henkilökohtaisesti muutaman.
mut mangassa taas siellä, no siellä nyt on nyttenkin tulossa näitä virallisia niinku outletteja, mistä saa mangaa, muun muassa J-manga, mikä on Crunchyrollin perustama sellainen sivu, joka on nyt betassa, mutta se on valitettavasti auki vaan amerikkalaisille, joten siitä taas tullaan tähän ongelmaan, että ei ole saatavilla meille suomalaisille, mutta pääasia kuitenkin on se, että manga, se on paljon helpommin lähestyttävä kuin anime silleen kääntämisen kannalta. Kuka tahansa japania yläkoulussa opiskellut voi ottaa, ladata jotain kuvia netistä ja ruveta kääntämään niitä jollain. Siellä on jo furikanat mukana, se on helppoa hommaa. Siinä mielessä, jos kääntää jotain Narutoa tai Bleachia, niin se on paljon matalampi kynnys lähteä siihen touhuun, minkä seurauksena siellä on paljon enemmän paskaa. Animeen kääntäminen taas, se on paljon korkeampi kynnys lähteä sinne. Ja se on aika vaikea päästä nykyisin kääntämään yhtään mitään. Ei voi oikein yksinään tehdä, sekin on totta. Et pitää melkein lähteä kääntämään jotain J-draamaa tai jotain vastaavaa, jos haluaa lähteä japanin kieltä kääntämään sillä audiovisuaalisessa merkityksessä. Ei nykyään. Tiedätkö, nyt tässäkin, tälläkin kaudella meillä taitaa olla jotain 1-2 sarjaa, joilla ei ole niinku virallista käännöstä. Toinen on Bento ja toinen on mikä hän loiskaa. Aika vähän. Et aika vähän tulee on nyt sellaisia originaaleja käännöksiä tälläkin hetkellä. Silleen. Tässähän on näissä käännöksissä hyvä puoli fansuppien kohdalla, että koska kyse on tämmöisestä fanien tekemästä viihteellisestä hommasta, niin voidaan tehdä erilaisia variaatioita, että on tämä virallinen literaalimpi käännös ja sitten voidaan tehdä tämmöisiä viihdekäännöksiä, että samassa teoksessa tavallaan useampi eri suppiraita, joskus jopa niinku ihan releaseissä mukana, että tämmöisiä hyvinkin niinku vaihtelevia. Voit valita siitä sen, että mistä tykkää itse eniten. No se on totta kyllä, mutta omasta mielestäni voi sanoa, että on turhaa lähteä kääntämään uudestaan jotain, millä on virallinen käännös olemassa, varsin koska keskimäärin sä todennäköisesti et tule tekemään parempaa käännöstä, ainakaan tarkkuuden puolesta. Mutta että jotkuthan tekee tätä siitä huolimatta, koska viralliset subit on mukaan liian lokalisoituja tai jotain vastaavaa. Ja sitten lopputulos on se, että käännökset on paljon epätarkempia. Mutta niin. Joo, tää on siirrytään eteenpäin pikkuhiljaa. Kiitos teille ja kiitos kysymyksistä.